Ihan normaalia. Tää on hyvä lahja itselle. Sijoitus omaan aikaan, hyvinvointiin. Joo. Moikka! Olit sä jotain ihan tiettyä etsimässä? Mä ajattelin, että jos mä voisin etsiä jotain uutta vehjettä tai lelua, kalua tai jotain. Siis tämähän on tosi ihana. Tää on todella mukava ja käy siis anukseen tosi hyvin, jos... Anteeksi, mä en tiedä mikä mun mielestä tässä on mitään hauskaa. Toi anus, se ei ehkä ole se mun juttu, että jos se olisi enemmän sinne niin kuin ykkösalueelle menevää. No sit tän syksyn hitti. Tässä on todella kiva tää muotoilu ja sit tässä on myös tää klitoriksen kiihotin mukana. Klitoriskiihotin. Eihän sillä koolla ole mitään väliä, mutta ehkä toi kuitenkin vähän liian tommonen. Niin kai se on siitä, että miten sitä käyttää. Onko se pieni vikkelä tekniikkapippeli, mutta jos... Kuitenkin perustiltoa ihan... Joo. Ja oliko minkälaisessa kokoluokassa sulla mielessä? Enhän mä sitä ole miettinyt, olisiko se jotain... Hei, tossa kokoluokassa mulla löytyy sulle aivan mahtava testivoittaja. Ootas hetki. Tämä. Se on aivan ihana. Eikö tää kuitenkin vähän, jos mä ottaisin tän? Se on tekovagina. Aa. Kuule, tohon sä et tuu pettymään. Eiköhän laiteta se sulle mukaan pakettiin. Testivoittaja, jos enköhän mä tälle jotain käyttötarkoitusta löydä. Oi Jeesus, no niin. Paikka. Onks kaikki hyvin? Sä oot siellä, mä oon täällä. Hyvä. Hei! Ystävät! Meikäläistä kiinnostaa ehdottomasti, että mitä tykkäsit videosta. Jos nauroitte edes ton verran, niin otan sen hyväksynnän merkkinä. Koska tällä kanavalla tulee jatkossa olemaan lisää sketsejä. Mä en malta odottaa, että mä pääsen tekemään niitä lisää teille. Mutta myös suhdekylpy jatkuu, joten eihän tää se ei lopu. Te hurjat fanit siellä. Mä kuulin jo, kuinka ihmiset kiivastui ja oli vaatimassa suhdekylpyn jatkoa. Mä kuulen teitä. Kuulen kyllä. Ja jos sä oot uusi tyyppi tällä kanavalla, niin kannattaa ehdottomasti tilata, jos ihmissuhdekeskustelut, spekulaatiot, sketsit ja suhdekylvyt kiinnostavien vieraiden kanssa kiinnostaa. Mä sain muuten ensimmäisen joululahjan mun ystäviltä. Ja mulla on vähän sellainen hantsi, että tässä on joku muna haudattuna. Et ehkä mä en vie tätä sinne porukoiden luoksen jouluaattona avattavaksi. Jätetään se ihan suosioon tohon. Hei, kiitos kun olette ollut mun matkassa tämän vuoden. Ensi vuonna taas jatketaan. Nyt on hyvä aika ottaa pikkasen lomaa ja näistä silmäpusseista ja punotuksista ehkä voi katsoa, että se on tullut tarpeeseen. Mä toivon, että saatat myös vähän omaa aikaa ja rentoudut. Että nauttikaa ja viettäkää ihan superhyvä loma, mutta mun täytyy nyt lopettaa, meikäläisen äiti taitaa soitella, niin nauttikaa ja palataan sitten ensi vuoden puolella, niin tästä. Ei. Patterit irti. Patterit irti. Missä on patterit? Okei, tuolla. Nyt. Die! Mä oikeesti aloin, että sä kuolet. Haloo? Päälle. Mene. Mitä sulle kävi? Haloo? Oh? Ha! Se lähti. No niin. Sitten aika mennä nukkumaan. Shhh.